Parasta Robon kanssa tehdyssä laskutusuudistuksessa on ollut sen helppous ja turvallisuuden tunne. Kilpailutilanteessa muiden palvelutarjoajien kanssa käytiin läpi valtava määrä kysymyksiä. Robo tarjosi valmiita kokonaisuuksia ja ratkaisuehdotuksia. Tähän vaikuttaa varmasti Robon vahva toimialaosaaminen. Suurten laskutusvolyymien aloilla on tiettyjä haasteita ja vaatimuksia, ja Robo on osannut ottaa ne hyvin huomioon. Meille tämä on näkynyt korkeana palvelun laatuna. Kaikki osa-alueet oli mietitty niin, että muutokseen oli helppo sitoutua. Robon malliin siirtyessä me halusimme mahdollisimman pitkälle automatisoidun kokonaisuuden. Manuaalisia työvaiheita poistettiin muun muassa automatisoituun Rescontra-valvontaan siirtymällä. Rescontran hoito ei vaadi meiltä enää omia henkilöstöresursseja. Rutiinityön minimoinnin lisäksi meille oli tärkeää panostaa asiakaspalvelun laatuun. Monikielisyys on ehdoton edellytys, ja Robon avulla voimme palvella asiakkaita heidän äidinkielellään maksamiseen liittyvissä asioissa. Robon projektitiimi on ollut erittäin ammattitaitoinen, ja tämä muutostyö on ollut meille erittäin vaivatonta. Tämä on ollut meille odotettu uudistus.